Terve! Harvennushommat vain jatkuu. Iltavuorossa ollaan nyt tällä kertaa. Iltakin on hämärtynyt ja eli on lauhtunut. Ja pakkasta enää kun paattaa sahakoteltua aika mukava. Sahakotelua paattaa heti kun keli lauhtunut, kun tosiaan nollassa näyttää olevan nyt. Lupaskin nyt, niin olikohan viikonlopulle peräti ihan vesisaatteita jo. Tuleva viikko pitäisi olla kans lussakeliä, että tai seuraava ensi viikko. Kyllä se vissiin talven selkä on vähän niinku katkennut. Tuleehan niitä pakkasia jaksoja ihan varmasti vielä vaan. Yöpakkasia ainakin saattaa olla aika kovia. Jopa ihan 30. Hän tuo melko kylmä oli tuo. Kylmä oli tammikuun ja no ei se tämä helmikuukaan kyllä sen lämpimämpi on ollut helmikuussa kovia pakkasia. Tunnustaa niin lämpimälle kun ei ihan tullut pilikkaa. Niin tunnustaa niin lämpimälle tuon pakkasjakson jälkeen. Joo, paataa sahakoteltua nyt. Nyt meni laippu sisään. Se vissiin lupasi, niin maaliskuusta aika kylmää, että lupasko peräti kylmintä hetkeä, että vuosikausia, että se taijakkaa olla talvi sitten vielä ihan niinku on. Oli hyvin mutkan poikasta, mutta ei vielä liiaksi asti tuossa puolella.
tuolta pitäis vielä. Tässä vaan meneekö tuppaissa tämä mehtä tässä. Paikoitelle on ihan tommosia aavoja kohtia. Sitten saattaa olla niinku tässä niin monta puuta samassa rykeilyä. Justiinsa säästettyä. Meinas latvakoskia tuonne takana on hyvin pui. Ei ihan vienyt tosta kuusesta latvaa mennessä. Mutkanen on tyvisiä. Jättäs tossa. Tuo kuusi jouttaa pois, tuo mänty on parempi laatu. Mutkanen on tässä. Poikittain tuohon läjään päälle niin. Ei jää lumeen alle, kun se on taas vaihteeksi luvannut lumisaitta. Sitä nyt on tullutkin viime pyhänähin, niin taisi 30 senttiä tulla ja siinä mennäs kevää. Kaatosuunta ei ollut ihan kohdalla. Tästä mennessä tuon latva poikki. Lähtee kyllä muuta hikoa ja oralla olisi. Joo, taas teki tuo 5G ei ihan vakkuu. Tässä joskus tekee tuo, että kun ei ruukaa esivalinnalla aika paljon niinku muita tehdä, niin esivalinnan paino ja pitkän kujun esivalintaa painasin, niin sahalla sitten rupesin katkaisemaan syöttöä, kun se oli poikki tosiaan latvasta tuo kuitu, että se ei lennä läpi kourasta, niin pysähtyi kyllä syöttö, vaan ei ruvennut sahaamaan poikki sitä. En tiedä mikä siinä. Semmonen pikku bugi on tuossa. 4 kesää ei mitään, se kyllä sahaa saman tien sen poikki, jos pyssäydät sahalla tuon syötön, niin sen jälkeen. Tässä on joku pikku viive siinä, en tiedä mikä niin. Taas teki samaa hommaa. Eihän tossa tietenkään isosta aikamäärästä puhuta, mutta herkästi läjään kun tekee puuja, jos se noin katkaisee tuon syötön tai ei saa poikki, niin saattaa ruveta, että kasoista nuo päät niin rupeaa heittelemään. Olisikohan näistä toisin yrittää? Niin rupeaa nuo päitten, ei ole niin tasaisettu läjiin noista päistä, kun koura ehtii heilahtaa eri suuntaan mihin. Se ei onnistunut, melkein meni poikki tuo toinen.
tällä koneella nyt hakkailet. Varmaan osa on huomannutkin, että kone on eri kone on mitä aiemmin on näkynyt. Yskihän sitä lähi on ihan töitä tehdä. Samalla katkii jaapuu mitä. Tai sanotaanko niin päin, että vanhemmalla koneella katkii ja ihan samalla lapuu mitä näillä uudemmilla. Se aina on niin hyvä asia, että jos on uusi kone alla. Sanotaanko vaikka näin. Tai sanotaanko, että ei ole aina niin mieleistä, jos uusi kone on alla. Onhan tämä tietenkin paljon ergonomisempi kuin vanhempi kone. Hyttihän tässä on paljon mukavampi. Ergonomisempi ja tietenkin tuo etuikkunahan se on, että se on yhtenäinen. Niin. Vanhemmassa koneessa on vähän semmonen fiilis, kun sinä istut tuossa niinku sillipurkissa. Sen verran on semmonen kolokko se hytti, vaan tässähän tämä alkaa olla ja ihan mukaan. Ja siinä on kuiva oksa, vai olikohan tuo jo kyrpä oksa, joka oli kuivanut. Tekastaan sitten tähän välillä ja se on ehkä tässä uudessa koneessa idellä. En tässäkään niin paljon vielä tuntia on. Ei semmoista käytön välystä ei ole tässä koneessa, että tottunut kuitenkin vähän sillä lailla hakkaamaan, että se on semmonen jouheva niin sanotusti tämä, kun on vähän ei oo vielä väljyyttä tullut. Vain minun mielipiteet, että varmaan aika lailla eroan kyllä muiden mielipiteissä. Se uusi kone on tietenkin aina uusi kone monenkin mielessä. En ole ikinä nähnyt sitä, että vanhalla koneella niin ihan samalla lailla sillä puut katkoo mitä uudemmalla. Remonttiahan niissä tietenkin uudessa koneessa yleensä on vähemmän. Nykypäivänä, kun se on niin, en tiedä miten se on kääntynyt tuo mielikuva siitä, että uudet koneet aina mehtää ja näin, niin moni haluaa oman mehtänsä uuden
koneen ja yhtiöt rupeaa vaatimaan just, että pitää olla uudet vehkeet ja näin, niin samalla lailla se puu katkii ja samanlainen jälki se tulee vanhemmalla koneella, että ei ole mitään eroa tai merkitystä sillä. Ja nykyajan vehkeissä sanotaan, että kunhan se on yli 2010 vuoden motoihin, niin se on niin tarkkaan nakkailla tuo mitta kaikissa, että ei sillä ole niinku vittuusmitallekaan mitään merkitystä. Eri asia, jos rupiat jotain 90-luvun HS15 RKa suunnittelemaan savotoinen vanhalla 60 kouralla vaikka, niin siinä alkaa niinku olemaan jo. Ei välttämättä ole se mittatarkkuus niin hyvä mitä näissä sitä uudemmissaan. Ja vielä tuosta tuo yhden tämän nyt on. Se jääpi muuten alle tuossa kasvussa. Näin kuitenkin kakkosharvennus on jo. Tai no, tämä niinku ilmeisemmin ikinä tätä on kyllä harvennettua. Jätetään, tehdäänpä pökkele, kun se kuivajaa. Taitaa olla harventamaton mehtä tämä, mutta niinku tämä tälle metälle varmasti viimeinen harvennus on kasvunsa aikana. Siinä mutka tuossa metriä ennen lakkaa, kun näyttäisi vähän siitä. Onhan siinä. Voi vittu, no ei se auta mitään kuitus. Valokuvia tässä koneessa on kyllä ihan mukavaa. Tai mukava kuin hyvää. Kun vertaa vanhempaan malliin kun se on yhtenäisempi on tuo valokeila. Että ei jää semmosia tummia alueita yhtään tuolla. Tai jääpihän niitä johonkin, mutta vähemmän on kuin vanhemmassa koneessa. Erilaiset ne on muuten nuo lamput. Ei ehkä niin kirkas oo tuo valokuvia, mutta se on paljon laajempi. Vaihtelevaa on tämä mehtä, kun nyt taas tulee tämmönen sakiampi kohta, että tässä on puuta ihan kohtalaisesti. Ja vaikka kuvion rajaa tulemaan vasemmalla vastaan. Yksi juonto taittaa vielä tulla siinä. Tämä vetomatkaa on tässä vähäsen. Eli ajomatkaa toisin sanoen ajomiehille.
400 metriä olla tälle kuviolle. 400 metriä on tuonne Talavitien varteen. Talavitien varressa ollaan. Se oli jännä homma silloin keväällä, kun tämä kone tuli, niin ei oikein vissiin Ponssella on ajatelleet tuota vinkkarin toimimista, kun se toimii ihan loogisesti väärinpäin toimittiin. Kääntää toisinpäin se pelaamaan, kun nythän tämä menee niinku kuuluukin, niin se ylälasin puhistaa ensin ja sitten puhistaa alalasin, niin kun se tuli sieltä ja hoksasi heti, etteihän tuon noin päin voi pelata, kun se ensinnä pyyhkäsi tuota alalasi ja sitten tuo ylälasi. Ja tuo kun on yhtenäinen tuo etulasi tosiaan, niin kyllähän sen tietää, että kun se viimeisenä pyyhkii tuo ylälasi, niin sehän silloin jääpi väkisellä valuttaa sitä vettä tuohon lasille. Tuossa mutka tuossa. Niin en tiedä sitten, että onko muissa koneissa ollut sitä, että se on väärinpäin pelaa tuo vinkkaresysteemi, vaan tässä aina niin oli. Ei se tässäkään niin välttämättä ihan hyvä asia ottaa yhtenäinen etulasi, kun tähänkin useampi etuikkuna on vaihdettu takkuuseen, että niitä on mennyt. Niitä on halennut noita lasia. Tulee tuohon taitekohtaan, kun karva on tuo lasi, niin niin. Justiin tuohon taitekohtaan, niin siitä on halennut. Välillä on tullut pikkunen halakkiama ja yksi lasi oli mennyt, niin oli ihan kunnolla halennut tuon akkunan. Valmistusvirheitä vissiin niissä ikkunoissa. Sitten toinen vaihtoehto asennusvirhe. Asennusvirhe sille akkunalle. Ei oo kestänyt. Katsotaan kuinka pitkään se tämä etuikkuna kestää. Varmasti Ponssen vika on, että jos lasit tulee muualta maista, niin siellä niissä on ilmeisemmin ollut. Sitten on kuullut, että niissä on, mihin on lasia vaihdettu, niin tullut semmosia ikkunoita tilalle, että ne on taittaa se lasi koko matkalta, että puut näyttää S:lle ja näin. Niin on laatuvaihteluita ollut niissä ikkunoissa. En tiedä mistä sitten Ponsse ne tilaa, mutta ei kuulemma ite niitä. Ei niitä ainakaan Suomessa tehdä.
1 runko. Asiassa lähtee vähimpiin. Pitäisikö tämän vaan tuon toiselle? No eipä muuten vetästäkään. Muistanutko, että nähdään siihen puin poikittain yhdellä jäi jo päälle. Kaskaa se tuohon. Tämä puhutaan tähän läjiä, niin tulisi ihan kohtalainen läjää kuitenkin. Ei siinä. Ei lopetella tämän videon, niin. Mutta kun ensi kerran